kautta on saatavilla tämmösiä erittäin käteviä kävelykeppejä, jotka saa ihan kokoon taiteltua. Eli 5 osaan saa tämän kävelykepin tämän teleskooppivarren ansiosta. Ja tämähän on todella kätevä sitten laittaa esimerkiksi laukkuun silloin, kun sitä ei tarvitse. Ja tosi näppärä se on koota sitten uudestaan takaisin. Tässä on myös säädettävä tämä varsi, eli tästä saa eri mittaisen hyvin kätevästi ja sillä tavalla tätä voi säätää. Saa pituutta muutettua. Sitten se, mikä on mukavaa, on se, että meidän kautta on myös saatavilla näitä kävelykepin pidikkeitä. Eli kun tämän laittaa tuohon varteen, niin sen saa todella näppärästi pöydän reunaan laitettua noin. Eli sitä ei tarvitse aina olla kaivamassa sitten sieltä lattian rajasta tai jostakin, vaan sen saa tuosta otettua tosi näpsäkästi sitten aina mukaan. Ja monilla eri kuoseillakin näitä keppejä on saatavilla. Et ihan perhoskuviosta tämmöisiin ornamentteihin, kukkakuvioihin ja niin edelleen. Tosi monia erilaisia, eli aina ei tarvi olla semmoinen yksivärinen vanhahko kepukka, vaan erilaisia kuoseja on kyllä saatavissa vaikka kuinka. Sitten toinen apuväline, mikä on todella suosittu ja näppärä, on ihan rasvanlevitin. Eli kun harvalla meistä on liikkuvuutta enää aikuisiellä niin, että oikeasti saisi tuonne selkään sitä rasvaa levitettyä, niitä rasvanlevittimen avulla voi sen selänkin rasvata ihan ongelmitta. Eli tuohon vaan rasvanlevityspinnalle se rasva laitetaan. Ja sitten kätevästi täältä pystyy sen rasvan levittämään ihan sinne, minne sitten tarve on. Eli tämmönenkin hyvin kätevä siihen niinku päivittäisiin toimii. Tämmösiä on paljon erilaisia sitten tarjolla. Digityy. Ei mikään näköislehti.